Maastopyörää kun lähdetään hommaamaan, niin joudutaan vastaan kysymykseen täysjousto vai jäykkäperä. Valotetaan tänään näiden ratkaisuiden ja niiden niin kuin käytännön eroja ja mä kerron myöskin sen, minkä takia mä itse aikanaan päädyin täysjoustoon. Niin morjesta. Tässä meillä on hyvä vastinpari vertailla näitä eri ratkaisuja, eli samalta aikakaudelta olevat hyvinkin teknisesti samantasoiset pyörät. Tämä mun monelta videolta tuttu Kona Hei Deluxe ja kaverin Subtractor 2.9-tuumaisella renkailla olevia hiilikuiturunkoisia maastopyöriä molemmat, 100 millin joustoa keulassa. Voimasiirto molemmissa on 2x10 Shimano Deore XT:tä, samoin kuin on XT-jarrut molemmissa. Vivusto on Shimano SLX ja tässä pyörässä on sitten lisäksi myöskin noin XT:n kiekot. Tässä ne on ZTR Rapidit. Jousituksesta tässä vastaa Foxin toteutus ja tuossa Roxoxin, mutta no niin kuin yleisilmeltään niin vastaavat pyörät. Ainoa tekninen ero on se, että tässä pyörässä on sitten tämä jousto täällä takana. Mitä se käytännössä meinaa on se, että tästä kun painaa, niin tämä koko kolmio liikkuu ylös alas ja tämä linkusto sitten välittää sen voiman tuolla iskarille, joka sitten vastaa siitä joustosta ja vaimennuksesta. Näitä tämän takajousituksen ja linkuston toteutustapoja on hyvinkin monennäköisiä ja erilaisia, riippuen käyttötarkoituksesta ja vähän suunnittelijasta ja muodistakin. Etujousitus sen sijaan on näissä valtavirtapyörissä käytännössä kaikissa samansorttinen. Mistä päästäänkin niihin varsinaisiin käytännön eroihin. Eli tässä kun on iskaria ja linkustoa ja niiden sisältämiä laakerointia ja sun muita, myöskin runkorakenne on mutkikkaampi, niin tämä pyörä on painavampi. Eli tämä on 13 kiloa, kun tämä jäykkäperä on 12. Siitä huolimatta, että se on isompaa runkokokoa ja siinä on sisärenkaat, kun toi mun pyöräni on litkutettu. Eli täysjoustopyörä on aina vähän painavampi kuin samantasoinen jäykkäperä. Ja koska tämä ratkaisu on mutkikkaampi ja siinä on enemmän komponentteja, niin tämä pyörä on myös kalliimpi suunnitella, valmistaa ja myöskin ylläpitää. Eli pitää muistaa, että se hankintahinta ei ole vielä koko totuus, vaan siinä on kerta kaikkiaan enempi huollettavia kohteita. No, jos toi täysjousto on kalliimpi hommata, kalliimpi ylläpitää, painavampi ajaa, niin miksei kaikkea ajaa tämmöisellä jäykkäperällä? No, mitään yhtä oikeaa vastausta tähän ei tietysti ole olemassakaan. Muutenhan niitä eri pyörätyyppejä ei olisikaan, jos yksi tyyppi olisi kaikki vaipa, vaan se riippuu nyt sitten pitkälti niin kuin kuskin ajotavasta, minkälaisessa maastossa se ajaa, vähän budjetistakin ja niin edespäin. Eli tämmöinen jäykkäperä on hyvä, yksinkertainen, vähän edukkaampi ja toisaalta teknisesti niin kuin helpoissa maastossahan tämähän on ihan kotonaan. Ja myöskin nousuissa, koska tämä on kevyempi, niin tämä on helpompi polkea mäkeä ylös kuin sitten tuo vähän raskaampi täysjousto. Jotkut sanoo myöskin, että tuo jousitus niin kuin myötää liikaa ja vie energiaa. Mä en niin kuin sitä pitäisi oikeastaan merkittävänä ongelmana, paitsi sen takia, että sen saa tästä lukittua sitä säätöä, että kuinka paljon se jousto reagoi. Esimerkiksi justiin siirtymiä varten se voi pistää niin kuin enempi lukkoon samalla lailla kuin ton keulankin. Ja sitä paitsi niin toi geometrian kehitys ja kaikki komponenttien kehitys on johtanut siihen, että tämä ero on aika häviävän pieni. Että sille mä en niin laskisi paljon painoarvoa, mutta kyllähän tuo jousitus muuten auttaa. Esimerkiksi alamäessä tämä täysjouston paino ei haittaa ja päinvastoin kun vauhtia on enemmän, niin tuo jousitus imee niitä epätasaisuuksia hypystä puhumattakaan. Justiin jossain vauhdikkaissa mutkaisissa reiteissä, niin se takapyörä pysyy paremmin kiinni siinä alustassa, koska tuo jousitus painaa sitä sinne alustaan sen mukaan, miten pyörä elää, kun tämä tuppaa sitten vähän pomppiin ja lentää ylitte. Yksinkertaisesti voidaan sanoa, että tuommoinen täysjoustopyörä, se on helpompi hallita. Hei, katsotaan tähän väliin nostalginen videoklippi, jota ei ole ennen nähty. Aikakaudelta, jolloin nämä pyörät oli uusia ja ukot vähän nuorempia. Tämä elämys oli 2016 kesäkuulta ja ne polut mitä siinä ajeltiin, niin nehän menee täysin tuommoisella jäykkäperälläkin. Ei tarvita täysjoustoa, mutta mikään ei estä ajamasta. Eli tämä on niin kuin monipuolinen pyörä, voi niin kuin ajatella näinkin, että tällä voi mennä mistä vaan käytännössä. Toi tietysti sitten voi käydä niin kuin epämukavaksi, jos mennään teknisempään maastoon tuo jäykkäperä. Toisaalta se voi sitten taas kannustaa kehittämään sitä ajotekniikkaa. Että tässä on tietysti kaksi puolta. Taas jos tätä täysjoustoa ajatellaan, niin voi ajatella, että se kannustaa eteenpäin, että pääsee niistä vaikeimmistakin paikoista ylipäätään ylitte. Eli tähän kyllä niin kuin tämmöiseltä teknisesti vähemmän taitavalta kuskilta tai aloittelijalta, niin kyllähän tämä niitä virheitä korjaa tämä jousitus. Niin ja sitten vielä se, että
miksi mä itse päädyin aikanaan täysjoustoon. Se ei oikeastaan ole mikään näistä edellä mainituista syistä, vaan syyt on terveydelliset. Eli mullahan on 2 alinta välilevyä rikki ja vaikka mä en nyt mitään kauhean teknistä maastoa yleensä ajakkaan, ja silloinhan tietysti ajetaankin niin polkimilta, ettei olla peruspenkissä, mutta silloin niillä helpoillakin pätkillä, niin jos mä ajan tuollaisella jäykkäperällä, niin selkä kipeytyy, mutta täysjousto se vaimentaa niin paljon sitä värinää, että täällä mä pystyn ajelemaan. Eli vanha viisaus, että paras pyörä on sellainen, jolla tulee ajettua, niin pätee näihinkin. Eli miettiä sitä omaa käyttötarkoitusta ja jos mahdollista, niin käy kokeileen. Vaikka kaverilta, jos sillä on sen tyyppinen pyörä, mitä sä oot itse funtsinut ennen kuin me ostaa itselle. Koska nämä on kalliita ostoksia ja se pyörän arvo sitten 2 päivän ajon jälkeen on ihan toista kuin silloin, kun se on ollut siellä kaupan hyllyllä. Kiitos kun katsoit tämän videon ja jos sulla löytyy itseltäsi jotain argumentteja sellaiselle, joka tämmöistä pohdintaa on tekemässä, niin kirjoittele tuohon videon kommentteihin. Nähdään taas. Moi moi! Muistutaan nyt vielä semmoisestakin, että kun sä tuommoisen jousitetun pyörähommaa, oli sitten joustokeilla tai täysjousto, niin tehtaalta tullessahan se pyörä ei ole vielä niin kuin säädöissään, toisin kuin vaihteiden ja oikeastaan niin kuin jarrujenkin osalta. Mutta jousitus, se vaatii sitä, että siinä on ainakin nyt painoluokka laitettu oikein. Se voisi varmistaa jo siinä myyntitilanteessa, että se on sen verran hollilla, että sä pystyt sitten niitä hienosäätöjä hakemaan jo itsekin.